mitä merkkaa eniten. Turvallisesti perille ja se on perinne aina silloin kun me liikutaan. Se merkkaa eniten turvallisesti perille niin kuin Dahl. Tervetuloa otteluennakkoon tänne kahvelakulmaan. Tänään ennakossa tulevan torstain ottelu IFK Maarianhaminaa vastaan. Haastattelussa KPN valmennukset Jarmo Korhonen sekä pelaajista Henrik Helmke. Welcome. Jarmo, pistetili teillä auki. Vaasaa vastaan 2-2 tulos. Varmasti tyytyväinen tuohon tulokseen, että pistetili ja maalihanat on nyt auki. No joo, kyllä se tietenkin lämmittää ja ennen kaikkea se tapa, millä se tulee, että olet 2-0 vieraskentällä häviöllä ja sieltä pystyy vielä saamaan pisteen mukaan, niin kyllä se niin kuin on aika kova juttu joukkueelta, että ei taipunut siinä. Ja toki pelin luonnehan oli sellainen, että mehän oltiin koko ajan pelissä hyvin mukana ja luottiin paikkoja, ja olisihan se ollut vääryyskin, jos me ei sieltä mitään mukaan saatu. Et meni onneksi noin, että saatiin se ensimmäinen pinna ja ensimmäiset maalit. Kuinka se on henkinen helpotus se oli, ja varsinkin tuo avausmaalin, kun teki kokkolalainen Harri Haijerman? No joo, onhan se tietenkin hieno juttu, mutta ei siitä kyllä niin kuin mitään painolastia vielä ole kerennyt tulla tai kenellekään, että kun joukkue kuitenkin on näyttänyt koko ajan, että se pystyy luomaan maalipaikkoja ja sitten pikkasen oltu epäonnekkaitakin tuossa, että ei niin kuin tulosta aikaisemmin ole tullut, että ei sinne niin kuin painolastia vielä kerennyt kenellekään tulemaan. Ja teillä tosiaan torstaina viimeinen evakkomatsi Seinäjoella, niin kuinka kovasti on kaipuuta tuonne Kokkolan keskuskentälle? No voit arvata, että kyllä se meidän koti siellä on, mutta toki kun tämä on ollut tiedossa niin kauan, niin onhan siihen pystynyt ja osannut suhtautua, mutta vielä niin pikkasen aikaa jaksetaan reissata, niin sitten päästään kotiin. Ja teillä tosiaan Maarianhamina vastaan, heillä kahden ottelun voittoputki alla. Minkälaista peliä otat torstaita? No kyllä se varmaan tulee taas olemaan samanlaista kuin tähänkin asti, että saa tehdä valtavan työmäärän siihen tuloksen eteen. Ja Maarianhamina on uudistunut aika lailla noista aikaisemmista vuosista niin näyttää siltä, että he on onnistunut aika hyvin joukkueen rakentamisessa, että aika laadukkaita pelaajia on saaneet ja pelitapakin on muuttunut tuosta aika lailla, ryhmityskin on muuttunut, että kyllä siellä niin kuin on uudet tuulet puhaltaa ja ei se sattuma ole, että he ovat pärjänneet noinkin hyvin, että päivänselvä asia on, että meidän pitää myös onnistua, että jos aiotaan ja halutaan tulos ottaa. Ja missä pitää onnistua torstaina, että saatte avausvoiton ja tuota tärkeät pistet tänne Kokkola? Hei, joukkuepelihän koko ajan tässä on kyseessä, eli joukkueena pitää onnistua, mutta niin jos ja kun pystytään jatkamaan samaa rytmiä, mikä niin alkoi jo Rops-pelissä toinen jakso ja nyt tuolla Vaasassa, niin kyllä meillä silloin mahdollisuudet on. Kyllä, kiitos Jumon haastattelusta. And Henrik, couple games behind Veikkausliiga, your comments about the start of the season? I have mixed feelings about the start of our season. We only have one point. That's of course negative. But if you look at the last game, for example, I think we created many chances. We showed a lot of morale. We were 2-0 down. So nobody can at least say that the work ethic was not there, because I think everybody ran until there was nothing left in anyone anymore. But when you look at the way we get the goals in all the games, maybe against Ilves, it was a really bad game that we had, all of us, but even against Rops, I felt like we were the better team. And then out of nowhere, we concede one quite unlucky goal. And then on Saturday against Vasa, it was basically the same. For me, we should have won that game. I had chances the first half. The goals we conceded were unnecessary, and the good thing was that we came back from 2-0 down. That's a good sign. I think we played very well second half. There was not much to criticize, and we deserved 3 points. So it's not the best start that we were looking for, but we also played against Ilves, which is one of the best teams. Rops was the vice champion last year, so they are not a bottom team. And so now it's time, and I'm looking for 3 points now.
You have also played in Veikkausliiga before. Do you feel that the league has changed since the last time you played here? No, I mean it's hard to say if the league is better now or worse. I think it's maybe a little bit more professional than a few years ago, which I like the federation and people around trying to put more focus on football and make it more professional. Back then there were not even live TV matches when I came here. And also the stadiums are getting better, and I'm looking forward to play in our stadium here. So it's hard to say if it changed. It was good level back then, and I think it's very disputed now. Maybe this year it will be even more disputed than before, because I don't see any team that is much better than the rest, like the last years when the Hoiko won with 10 points, 20 points difference. So on both sides, for the championship and also for the relegation, I think it will be quite even. You have now lived a couple of months in Kokkola. How the city feels? The sun is now shining and summer is just around the corner. Yeah, of course, when the sun is shining, it's much better. It's not that much to do here, but I like it here. It's calm, it's clean, it's peaceful, and everybody can focus only on football, and which I like. People are friendly here, so I'm looking forward for summer. Then it's getting better and better. Sounds great. Next game is on Thursday against IFK Mariehamn. Your expectation for this game? Yeah, I'm looking forward for that game. Like I said, I'm looking forward to get 3 points. I think all the players are willing to get 3 points finally. It will be a tough match. I think it's very unlucky that our so-called home games are not real home games. I think it's a very big disadvantage. So every time we have to go to Seinäjoki, it's like an away match, but it's no excuse. It's going to be a tough match. Mariehamn is a strong team. They're also in the semifinals of the cup. We have some injured players, so it's important that the players who come in show from the start that they belong to the starting 11. And yeah, I think this time we have to really focus on avoiding simple mistakes that lead to goals and try to create more chances, have better movements up there, and then get 3 points home back to Kokkola. Thank you for the interview. Eli KPV IFK Mariehamn tulevana torstaina oma SP-stadionilla Seinäjoella kello 18.30. Nyt jos koskaan kaikki messien nokka kohti Seinäjokea kannustamaan vihreät voittoon. Ottelu katsottavissa myös Ruutu Plus-palvelun kautta. Kiitos seurasta.